Oikein paljon tervetuloa jälleen Mr. Toman ruoanlaittovideon pariin. Multa on toivottu lohiruokia ja lisäksi multa on toivottu keittoja, joten mä ajattelin yhdistää ne ja tehdä mun suosikkia, eli lohikeittoa. Tervetuloa videon pariin. Aloitetaan ihan aikana siitä, että kuoritaan yksi tämmönen pieni sipuli, 4 isoa perunaa ja 2 porkkanaa. Tää ohje, mitä mä teen, sopii erittäin hyvin tämmöseen 2,5 ehkä 3 litran kattilaan. Tietenkään ei mitään haittaa, vaikka se kattila on isompi, mutta tästä syö 4 henkilöä ihan hyvin. Tarkempi resepti löytyy tuolta videon kuvauksesta, mutta mä käytän tähän tämmöistä 4 isoa perunaa, 2 keskikokoista porkkanaa ja sitten yhtä pientä sipulia. Mä aloitan itse aina tästä sipulista, ja tämän sipulin mä oikeasti tykkään hakata silleen niin pieneksi oikeastaan kuutioksi, kun sen vaan saa, että se melkein niin sulaa tuonne meidän keiton joukkoon. Seuraavaksi sitten kuoritaan perunat ja porkkanat. Mä tykkään itse henkilökohtaisesti silleen pikkusen hipsteröidä näiden perunoiden ja porkkanoiden kanssa. Mä tykkään saada niistä oikeesti silleen niinku täydellisen nättiä kuutioita. Tai mahdollisimman täydellisiä nättiä kuutioita. Niin mä pikkusen otan jokaisesta reunasta tota pyöreyttä aina pois. Noin. Sitten samoin päistä. Ja nämä mä säästän ja mä heitän pois. Nämä menee aamupala röstiin perunaksi oikein hyvin. Tykkään myös itse, että nämä on silleen suhteellisen pieniä, nämä perunat. Tästä nyt ei taida saa 3, niin mä vedän tuosta kohti poikki sen noin. Ja mahdollisimman semmoista nättiä kuutiota. Nämä mä sit heitän jo kattilaan, missä on vettä valmiiksi tänne istumaan, ettei ne tästä tummu. Sitten vaan kaikille perunille sama homma. Sitten kun perunat on saatu alta pois, niin otetaan porkkanat seuraavaksi. Nämä porkkanathan kannattaa pilkkoa ihan siis niinku huomattavasti pienemmän kokoisiksi kuin nuo perunat. Kun näissä on toi kypsymisaika on pikkusen pidempi, niin saadaan ne nätisti samaan aikaan sitten kypsäksi. Heitetään ne yhtä aikaa tuonne kiehumaan. Porkkanat mä aina itse pilkon silleen, että mä otan sen tuosta keskeltä halki. Sitten taas keskeltä halki. Ja nää on itse asiassa nyt niin hyvän kokoisia, että noita ei tarvi heittää kuin tosta vielä keskeltä halki. Mut sit esimerkiksi just kun tää toinen porkkana täällä on pikkusen isompi kuin nuo, niin tän mä heitän tuosta keskeltä halki ja sitten mä laitan nämä reunat vielä tuosta tolleen halki, että se tulee niinku 4 osaa. Noin. Ja sitten tosta vaan tämmöstä nättiä pientä kuutioa. Ja näin olemme saaneet pilkottua meidän soppa-ainekset ihanan nätiksi kuutioiksi. Mä jätin tämän sipulin tähän sivuun kanssa, koska tämä nyt voi vaihtoehtoisesti kuulottaa pienessä määrässä voita, jos haluaa. Mun mielestä tämä on turha työvaihe, joten mä teen vaan näin. Ne kyllä kypsyy tuolla mukana ihan nätisti. Sitten me päästäänkin tämän liemen maustamiseen. Ihan ekana me käytetään ihan perinteisiä maustepippureita. Ai niin, näin mahut tosta reiästä. Ikinä muista. Mä heitän joku tommosen määrän. Ei oo niin justiinsa, montako niitä laittaa. Sitten heitetään yksi tämmönen Knorrin Fondue Fish. Voi käyttää myös ihan perinteisen semmosen kalaliimikuution, jos tämmösiä fondeja ei ole. Mut suosittelen testaamaan, nää on hyviä. Tilliä. Tää on erityisen hyvä mun mielestä tämä Tamsin tilli. Juurikin sen takia, koska me halutaan tänne liemeen nyt tuo varsi. Vaan me ei laiteta todellakaan koko puskaa. Vaan me otetaan tosta noin. Ja täällä on valmiina tämmönen muoviklipsu. Niin mä pikkusen avaan sitä ja siirrän tuohon keskemmälle ja sit mä kiristän sitä vielä näin. Ja mä olen ihan siis tolleen rohkeasti kyllä heittänyt tuon muoviklipsuineen päivineen tuonne liemeen. Mä en ole vieläkään kuollut. Mä oon tehnyt tätä hyvin monta kertaa. En mä usko, että siihen kuolee. Seuraavana sitten hivenen ehkä erikoisempi osa, nimittäin mä käytän mun lohikeittoon appelsiinia. Mä yleensä olen käyttänyt sitruunakuorta aikoinaan. Kerran mulla ei sitä, mä oon muistanut sitä kaupasta ostaa ja mä katsoin, että mulla on kaapissa tommonen ihan mukava appelsiini, niin mä mietin, että miksei sitä kokeilisi sitä kuorta heittää sinne joukkoon. Ja voin kertoa, että on muuten aivan superhyvä. Mä siis otan tuosta appelsiinista vaan ihan kuoriosuutta. Tälleen juuresveitsellä. Se ei haittaa, vaikka sinne nyt ihan pikkusen sitä hedelmälihaa
sattuu joukkoon tulemaan, mutta pari kolme tämmöistä tuota, tää on itse asiassa niin iso tää appelsiini, mä luulen, että nää kaksi kuorta riittää oikein hyvin. Noin. No tuonne joukkoon kanssa. Seuraavaksi sitten tavoitelevy päälle täysille ja keittoainekset siihen. Ja mä näen, kuinka kommenteissa siellä jotkut huutelee, että eikö kokki tiedä, että perunat ja porkkanat laitetaan kiehuvaan veteen, niin olen sitten henkilökohtaisesti sitä mieltä, että paskan marjat sillä lopputuloksella ei ole mitään eroa, vaan se on juurikin hyvä noin. Katsotaan vielä, että nämä pääsis tälle suht vapaasti täällä keittymään ja riehumaan. Nyt ne ei ihan vielä pääse, jotenka laitetaan pikkusen lisää vettä. Noin, se on varmaan oikein. Nyt kun me ajatellaan, että meidän keittoaineksi kypsyy, niin meillä on erittäin hyvä hetki käsitellä meidän lohi samalla. Tästä meidän pitää poistaa nahka ja sitten leikata se paloiksi. Lisäksi mä haluaisin hetken keskustella, jos ette hirveästi ole lohia katsellut kaupasta, niin ette välttämättä tiedä, mutta, ja saatatte olla jopa hämmentyneitä, mutta kun näissä on näitä eri merkintöjä, miten nämä lohet on leikattu, siinä saattaa olla, että A, B, C, D tai E leikattu, ja se hyvinkin lyhykäisyydessään tarkoittaa sitä, että kuinka pitkälle tätä lohta on käsitelty, että miten paljon siitä on poistettu tämmöisiä turhia osia, riippuen vähän mihin ruoanlaittoon sitä käytetään. Mutta tämä C-leikattu on ehkä yleisin mahdollinen, mitä sieltä löytyy. A on niinku se tavallaan niinku vähiten käsitelty, että siinä on eniten noita osia jäljellä. Kaikki rasvat on ja evät saattaa olla. Mä en ihan tarkalleen muista, miten se menee, mutta C-leikattu on se yleisin. A on mitä on vähiten käsitelty ja E on niin kuin hienoin. Lisäksi mä suosittelen itse henkilökohtaisesti ostamaan tämmösen häntäpalan, koska mun mielestä tässä on maukkain liha ja näin se yleisesti väitetään. Syitä siihen on mulle ainakin selitetty se, että koska se on häntäpala, niin se on sen kalan aktiivisin osa, kun se ui tälleen menemään tuolla, niin se tekee eniten töitä. Sitä syytä en tiedä, mutta näin minulle on selitetty ja olen samaa mieltä, että se häntäpala on maukkain. Vaikka C-leikatussa ei pitäisi olla täällä niitä ruotoja, niin suosittelen erittäin lämpimästi vetämään sormen tästä päältä vielä näin tälleen vastasuuntaan. Niitä kyllä tunnette, jos niitä on. Tässä niitä ei ole. Erittäin hyvä. Tää pinsetti olisi ollut niitä varten, jos niitä on. Tää on nyt hyvin hankalaa myös, kun on tää kamera tässä sylissä. Mutta mä nyt aloitan silleen, että mä leikkaan ihan pikkusen yleensä tänne niinku vastapuolelle tälleen. Että siitä saa pikkusen tuolta niinku reunan alta kiinni noin. Ja sitten, tää on hyvin vaikea selittää, koska tää on semmonen, että tää pitää kokea, mutta mä painan haarukalla tätä leikkuulautaa vasten ja mä vedän sitä itteeni päin. Sitten mulla on hyvin terävä veitsi, niin mä vaan työnnän oikeastaan tätä veistä tuonne. Välillä me voidaan täältä nostaa ja tarkistaa tätä lihaa ja katsoa, että kuinka hyvin me pärjätään tässä. Tällä hetkellä me pärjätään erittäin hyvin. Mä en sinne yleensä hirveästi kattele, mutta jos olette epävarmoja, te tekoja kertoneet ja muuta kuin kokeilette vaan. Katsotte sinne. Ja, mutta tää menee aika tälleen niin kuin suoralla, nätillä, on terävä veitsi. Tuosta vaan ja loppuun asti ja noin. Katsotaan miten me selvittiin. Ihan hyvin. Vähän turhaakin ehkä leikattiin turhan hyvin leikattiin täältä nahan puolelta, mutta ei se haittaa. Ton ruskea rasva pystyy kyllä helposti poistamaan jälkeenpäin. Mutta mieluummin näin päin, kuin silleen, että tänne jäisi ihan hirveästi lihaa. Vähähän mulle nyt tohon jäi, mutta ei se haittaa. Mutta nyt jos meille jäi tähän hirveästi tää ruskeata nahkaa tai ruskeata rasvaa tai nahan osaa, niin ei muuta kuin otetaan se tosta pois. Siinä on nyt mun putsattu kala. Toi on varsin hyvä. Ei tarvi todellakaan saada tuota kaikkea pois. Mä yleensä olen jättänyt itselleni tästä tämmösen pienen häntäpalan, minkä mä voin ihan vaan paistaa pannulla. Nimittäin tuon, se on muutenkin aika ohut. Tuon kun laittaa leivän päälle, niin ai että kun tekee hyvää. Mutta tästä vaan sitten leikataan tommosia mukavia kuutioita meidän ohisoppaan. Kypsyyshän meillä selviää, tai kypsennysaikaa, kun meillä ei tässä varsinaisesti ole, mutta kypsyyshän selviää, kun käydään täällä tökkimässä näitä perunoita. Pikkusen on kovaa vielä, että niinku, on tullut muuten aika ihanan uniformi kuutio. Mä jotenkin saan salaa tyydytystä näistä. Muutama minuutti vielä. Meillä alkaa perunat olla juurikin kypsiä, niin on aika valmistella tähän sivuun kaikki, mitä me enää tarvitaan. Eli tässä on nämä meidän lohet. Sitten otetaan tuosta ihan tämmönen piennokare voita.
2 desiä kuohukermaa ja sitten tuota tilliä, mutta se tulee aivan lopuksi. Eli nyt mä otan ton levyn tosta ihan kokonaan pois päältä hetkeksi. Otetaan täältä nämä appelsiinikuoret. Miksei käytä semmosia työkaluja, jotka on tehty tähän. Sitten ne meidän tillit menee. Nää lähtee tälleen nätisti kokonaisena pois tuolta nyt. Sitten tuonne noin. Makaran voita. Sen jälkeen 2 desiä tätä kuohukermaa. Sitten lopuksi meillä kaadetaan nämä meidän lohet tänne. Nyt, tällä lohella ei todellakaan kestä kauaa kypsyä tuossa. Ja tänne ei tarvi nousta enää kiehumaan. Nyt me tarvitaan tuohon suuruste. Ja mä tykkään käyttää tämmöistä maitsenaa, tämmöistä vaaleita kastikesuurustetta. Voi käyttää myös ihan perinteistä maitsenaa, mutta tää on tosi helppo siis, koska tätä ei oikeasti saa klimpille. Siis ei mitenkään. Tätä pystyy ihan surutta kaataa tonne. Ja tätä ei tarvi sekoittaa veteen tai mihinkään muualle. Ja mä tykkään, että mun lohikeitto on oikeasti paksu. Niin, tätä saa aika paljon tänne laittaa. Tässä maitsenoissa on se, mikä pitää muistaa, että se suurustus ei tapahdu ihan heti. Vaan joutuu odottaa hetken aikaa. Olen itsekin muutaman kerran tehnyt keitoistani liisteriä, mutta sen kyllä oppii, kun pikkusen tässä malttaa. Ja niin kuin näette, että vaikka mä hirveän määrän kaadoin tonne maitsenaa, niin se ei ihan mahdotonta denttiä tehnyt tähän, että me halutaan sitä oikeasti paljon paksumpaa. Mutta tässä välissä on nyt hyvä maistaa tätä suolaa. Me tullaan tarvitsemaan, sen mä tiedän nyt jo etukäteen. Siis tuo appelsiininen kuori tuo on kyllä oikeasti kivaa tuommoista säväystä tuonne. Musta nyt tuntuu, että mä laitan vielä toisen tämmösen lihafondin tuonne, anteeksi kalafondin tuonne. Ja sit mä lisään tosta pikkusen suolaa. Mä olisin ehkä hivenen jäänyt vielä kaipaamaan appelsiinin makua, vaikka se kyllä sillä maistuu, niin mä puristan ihan vähän tätä mehua täältä tänne joukkoon. Noin. Nyt me ollaan makujen puolesta luulisin aika lailla kondiksessa. Nyt meillä on täällä tämmönen oikein mukava tämmönen paksu keitto. Tää on juurikin se, mitä mä itse haen. Tohon on mukava dippailla sitten vielä leipääkin syödessä. Ai. Ihan lopuksi otetaan tämmönen hyvä määrä tätä meidän tuoretta tilliä tuonne joukkoon. Mä lisään tän tillin aina ihan lopuksi vasta, että se pitää ton mukavan pirteen vihreän värinsä. Se on kuulkaa siinä. Ei muuta kuin syömään. Mulla on oikeesti niin hirveä nälkä tällä hetkellä. Ja tämä on mun yksi ehdottomia lempiruokia. Ai että! Siis tähän oikeesti leipää kylkeen, näkkileipää. Siis toi lohikeitto on toi on oikeesti yksi mun lempiruokia, mitä mä itse kotona teen. Ja toi mun lohikeitto vielä, kun siihen ei tuu mitään monimutkaisia aineksia. Siis se on niin hyvin yksinkertaista oikeesti, mutta samalla niin siis superhyvää. Kannattaa ehdottomasti testata tätä kotona. Kiitos oikein paljon, kun katsoit tämän videon. Minä olin Mr. Tuomo, ja niin kuin aina ennenkin, jos teillä on jotakin reseptejä, mitä haluaisitte nähdä, että mä teen mun tyyliä, niin kirjoittakaa ihmeessä tuonne videon kommentteihin. Se on taas mun puolesta ensi kertaan. Morjes!